Meillä menee ihan hyvin. Saatiin me mennään tonne Arjan serkun luo illalla ja saatetaan olla yö siellä ja tullaan aamulla takas tänne. Ja huomenna aamulla aukastaan lahjat. Joo, selvä. No joo, kuule, hyvää joulua vielä Manulle ja Arjallekin. Joo. No niin. Isi säger Merry Christmas. Hyvää joulua, isi. Hyvää joulua, kiitos. Okei, Manu, sun täytyy sanoa hyvää joulua kanssa. Okei. No niin. Joo, okei. No joo, pari aikaa. Joo. No niin. Moi.